ees katso. Joo. Mulla olisi mun luokkalaisille vaihtopetsejä. Mun luokkalaisille. Joo. Eli kaikki, jotka tuntevat minut. Joo, teillä on vaihtopetsejä. Nyt. Oikeasti vaihtopetsejä. Ja siis koulussa te sitten vaihdatte mun kanssa. Ja ottakaa alas sanotte, että minkä petsin te haluatte. Joo, ja sitten te sanotte, mitä te tarjotte siitä. Ja sitten kun mä näen sen petsin, niin sitten me niinku vaihdetaan tai ei vaihdeta. Ottakaa siis alas kommenttia, jos haluatte jonkun näistä petsistä, mitä minä näytän. Siis mulla on vaan yksi vaihtopetsi ja tää on tosi hyväkuntoinen. Joo. Mä laitan tän sitten kirjekuoreen ja siellä voi olla ekstra, ei pakosti ole. Ja se on tällainen lintu. Tästä mä toivon myös sellaista vähän tällaista, mutta voi vanhojakin petsejä tarjota. On pikkureikä tuolla ja älkäs tuolla. Tosi hyväkuntoinen. Tähän mukana tulee ehkä ekstra. Tämä oli siis mun vaihtopetsi. Ja että koulussa minun luokkalaisille laitan alas. Näytän mikä luokka oli minun. Ja jos tunnette minut, niin juu. Joo. Moi moi!